Hei! Voisit syöttää ton pallon? Voisin. Menkää töihin! Nyt on loma. No niinhän teillä aina on! Olisit tarvinnut jotain apua. Tiedätkö, mitä suomalainen viettää juhannusta? Mökillänsä. Mitä te somalit tuutte tänne, jos te ette kerran viihdy täällä? Mä en ole somali. Älä väitä vastaan! Sulla on poika. Onko sä menossa häihin? En! Äiti tapas mua salaa kaikki nämä vuodet. Ja sä et tajunnut mitään. Teidän piti sopii. Mikä helvetin kiintiömamu täällä antaa elämäohjeita? Eikö afrikkalainen ole tottunut villieläimiin?